Onko meillä autovisa kymppi? Ei vielä. Mä en ole vielä valmistautunut. Aha. Mä luen yhden tällaisen mobilistin kerran viikossa. Hei. Otetaan se autovisa kymppi niin jesuiitta mukaan, mutta sitten tuottaja tekee sille oman. Siinä näkyy merkit. Jesuiitta, Jesse. Jesse. Koska meillä oli sen kanssa puhetta, se sanoi, että se ei välttämättä niin kuin sais, niin kuin voittaisi Anttia ees, vaikka ne merkit näkyisi siinä. Vaikka lukis malli siinä alapuolella. Niin. No voimamies. Niin. Onks meillä on leffavisa? Mulla on tosi epävarma olo. Sulla ei voi olla kovin epävarma olo. Mä soitin Henrille aamulla. Kysyin, että miten oot valmistautunut leffavisa. Sano, että oli eilen laittanut Netflixistä, että toista kaikki. Antti on tosi rauhallinen. Ei joo, puhu joo koska mua ei enää niinku, mä oon niinku mennyt nää tietoja. Sähän on tässä ennakkosuosikki. Sähän on aina toivonut näitä. Niin, ennakkosuosikki. Mut se niinku mureen se aikaisempi leffavisa. Alkaaks tää nyt olla? Alkaaks tää visa? Joo. Joku muuten sanoi, että sen edellisen visan kommenteissa, että ainoa mikä niinku, mitä Mika ei tiennyt oli se, miten Henri luntasi. Niin sanoi. Pitääkö se paikkansa? Mä veikkaan, että tää on joku Tarantino. Niin mä just mietin, onko Jackie Brownikin Tarantino? Nää on kaikki. Mutta nää muut on ainakin. Joo, nää on kaikki. Ja sehän tekee enää yhden leffan. Hei, sehän meinaa muuten Bruce Willisiä niin yrittää niin saada meinaa vielä siihen näyttelemään. Joo. Johonkin pieneen. Niin. Nyt kun mä laitan tähän ton toisen, mitä mä meinasin, niin tää on just se toinen. No pistä sit se toinen. Niin. Joo, mä oon vastannut. Mäkin oon vastannut. Mikä? Reservoidaksi. Mun lukee Pulp Fiction. Sehän on Pulp Fiction. Niin on. Joo, tää on oikea vastaus. Se on B. Minkä vitun takia sä käskit mun saatana vaihtaa? Vittu! No kun sä sanoit, että sä oot laittanut väärän ja että... En mä sanonut niin! Eikö sä sanonut niin? Sano. Monta pistettä tästä tulee? Oliko tästä tuplapiste? Tuplapiste. Mua arvittaa vitusti, kun tää lähtee menemään. Niinku ekasta kysymyksestä tälleen päin vittua. Vittu että vittu. Ei saa kiroilla. Hitto mä oisin autovisossa raivona, jos mä oisin niinku hommoinen. Niin jo. Aina joku kommentoi, ettei aikuiset miehet vittua hokea. Joo, ei saa kiroilla. Mun mielestä se on paljon rumempaa, jos lapset hokee niitä. Mä en aio sanoa kertaakaan tästä. Tää tulee mulle ihan niinku... Niin, tulee mullakin, mutta mä aion sen nyt vaan, mä vaan estän sen. Okei. Okay, varmaan seuraavaksi. No mä yritän kanssa. Joo. Ei yhtään kirosanaa. Ei yhtään kirosanaa. Tää on tää lapsiystävä. Mulla oli kans B tähän ykköseen. Mistä nyt vittu seuraava kysymys? Laittoapa nopeesti. Joo. Tän mäkin kyllä tiiän. Ai tiiän. Mä en tiiä. No kaikki on vasta. Kärpänen vaan pörrää. Eikö on? On. Oh. Oh, se on treeningi. Mun lukee The Rock. Lukee. D vaihto. Mä en aio kiroilla tässä. Eikö se ole sun mielestä paras elokuva kautta aina? Otit sä tän loukkaantunut? Ai mikä? The Rock. Eikö mä oon sanonut, niin en mä sano, että se on kautta aika. Mä sanon, että se on todella hyvä. The Rock on hyvä. Joo. Ja siinä on kaikki ne musiikit. Mä muistin, että siinä näyttelee se N.T. Bondi. Se on ihan saatana hyvä kohta se. Niin. No eihän se on Nikolas. Siitähän on semmoinen teoria olemassa, että se on niinku se... Bondi. Niin. Mut hei, ihan oikeesti, jos sun nyt menee vielä pieleen tässä useampi, niin ei sun on pakko kiroa. Mä näin nimittäin, sun niinku tuntuu, mä ajattelin, että sun pääräjä. Niin, mä en tiedä, onko se mukavampi, että mä pidättelen kirosanoja ja sitten vaan kuolet niin, sitten niin, yhtäkkiä tohon vai... Saanko mä vähän niinku... Noniin. Montas piste tästä saa? 0,25 per... Eikä kun se on yksi piste, vaan kaikki menee oikein. Joo, on tää sen verran helppo. Helppo? Onko Henri sulle helppo? On. Täytyy olla tarkkana, ettei silti mene väärin. Mm-hmm. Antti, oliko helppo? On. Älkääs nyt, kun mulla on mennyt joku jo täällä väärin. Mä oon laittanut yhden jo väärin. Siis mulla on vaan mennyt... Ei kun... Joo, mulla on mennyt toi väärin.
miten mulla on näin huono? Siis mua kaipaa se ykköskysymys. Se pyörii, tiedätkö, mulla täällä. Mua oikein niinku raivostuttaa se. Mä katoin, tiedättekö, se kuva tuli? Mä katoin heti, että toi Pulp Fictionista. Sitten mä rupesin niinku jostain syystä, mä rupesin miettimään. Ja sitten mä kysyin, että sitä... Mä olen DCAP. Joo, ykkönen, D2, C3, A4. Joo. Kyllä. Noni. Mulla kato meinas käydä väärin. Tätä on tosi tarkka. Ai niin, yksi pistekin. Siis mä katoin nää ihan viime kuussa. Siis mä katoin oikeesti viime kuussa. Mutta eikö se mitattu nopeudessa? Tossahan on se. Siinä on nopeusarvokin siinä. Niin. Niin on se, että niin joo, se. Joo, niin on. Niin on. Mm. Mutta kuinka monta gigawattia? Mm. Koska, niin. Koska se nopeushommahan sen niin. Tietäis kai. Niin tietäis. Tietäis oikeesti. No mistä tämmönen nyt voi jäädä mieleen? Mä en heitä ihan arvioi. Henkka nyt sotkee sen siihen nopeuteen. Niin sotkee. Niin sotkee. Noniin, kerro. Mä ettei se kerkeä paitaa vastaan. Oikea vastaus on A. Väärin. Mulla on B. Mulki on B. Ja Henkka kuitenkin tiesi niin, sen. Niin. Koska sille jää se mieleen. Ootko sä nyt varma? Tarkasta, onko te oikea vastaus? Ei mä saa pisteen. Ties väärin. 1.21 gigawatts. Siis kun mä oikeasti, mun harvittaa se, että mun mielestä, jos on kattonut vähän aikaa sitten, niin sit pitäisi jotain muistaa. Mm. Ei se vaan mene. Mä sä muistit nopeammin. Joo, sen mä olisin muistanut. Eikö se ole tuo vaihtoehto? On. Mitäs Antti vastasi? No se. Niin, eli sulle ei ollut mitään. Niin joo, sulle ei selvästi. Ei, koska meille puoli pistettä. Niin, meille puoli pistettä. Onks nää tullut joskus neloselta, nää James-pohjat? Joo, ne tosi harvoin tulee. Tosi. Joo. Muistelin, että... Kerran 10 vuodessa varmaan tulee. Joo. Mut eihän tää oo... Eiks toi pynnänne pendaamassa? Mä laitan yhden vastauksen tähän. Joo. Ja mä vastaan sen takia tänne, se on ainut, että tiedän, että se varmasti on. Ja taas mä laitoin silti väärin. Tässä on, ootas nyt. Mä annan teille vihjeen. Et sä anna mitään vihjeitä. Tää on esiintynyt tasan kahdessa Bondin leffasta. No tää on toinen niistä, sen mä tiedän. Ja ne kumpikin leffa esiintyy vaihtoehdossa. Joo. Mutta kohtaus on vaan toisesta. Koska ei voi olla sama kohtaus. Tiedät sä kummas tää on? Mä. En. Mut mä veikkaan, että on just se toi. Tää niinku mun siis, mä tiedän... Sä veikkaan, että tää on se toinen. Mä luulen, että mäkin voisin veikata, että se on aika hyvä veikkaus. No. Tässä se on ainakin ollut, minkä mä laitan. Joo, mä väitän, että mä tiedän. Pureeks toi tossa sitä vaijerihissiä? Puree. Mut se ei oo sitten se vaihtoehto, mitä sä veikkasit. Niin, ei niin. Ei se ei olekaan. Ei se äläpäs sano mitään. Äläpäs sano mitään. Mäpä nimittäin vastaan joku toisen, koska mä... On vastaamassa sitä, semmosta minkä mä tiesin. Spaceman. Niin, minkä... Mitäs tässä nyt tapahtuu? Mut mikä se toinen on? Mikä se toinen on? Mä itse asiassa katsoin, tää tuli neloset vähän aikaa sitten, mä näin taas sen kohtaaksi. Sitten siinä oli se CV-nappi-juttu. CV-nappi-juttu. Saanko mitään lisäpiset, jos jaarittelee? Oot sä vasta? Oh. No. Rakastet. Mulla lukee täällä, että elät vain kahdesti, tai siis mulla lukee täällä C. Ja Q-raketissa se on ainakin ollut. On, mutta tää ei oo siitä. Elikkä... B. E. Q-raketti. Joo, anteeksi. Elä, et! Mulla oli täällä ensin, mulla oli Q-raketti. Mä olin ihan varma. Mullakin oli, joo. Mulla oli kanssa. Mut eikö rakastettu jo toinen? Vielä jos hänellä olisi ollut nyt Q-raketti siellä. Mä sanoin, että se on se toinen vaihtoehto. Se olisi ollut kova juttu, että hänellä olisi ollut Q-raketti, mutta se olisi manipuloinut vaikkei mut vaihtoehtoa. Vaikka ei se puhunut edes mulle, mutta mä toin Spaceman. Niin mä menin ja vaihoin sen takia. Hän niin vakuuttavasti tossa kerran, että se ei ole ainakaan. Pistä tilanne. 2 pistettä. 2 pistettä. 3 pistettä. No. Voisin on, me oltais äsken menty niin hänen kanssaan tasoihin. Niin olisit, niin, mutta onneksi. Koska mä en tiennyt oikeeta, niin mun piti sitten... Mä en muuten kuuntele häntä. En mäkään tiedä yhtään. En mäkään kuuntele. Ja siis jos tietää, niin haluaa ilkeyttää vaan niin kuin, hämmentää.
Eikä tää on ilmeisesti joku fantasia. Joo, semmoinen India-filmi uudesta Seelannista. Okei. Mä laitan sen, mikä mulla heti ekana tuli mieleen. Ja siis vaan, että... No, mä voin kohta kertoa, miksi se tuli ekana mieleen. Tiedät sä? Mä veikkaan. Ootsä näitä pottereita edes kattonut? En, mutta musta tuntuu, että toi todennäköisin vaihtoehto, se on vaan hatusta keksitty. Kaikki neljä vaihtoehtoa on. Älä sä rupee siellä neuvoa. Älä, no niin, sit mä voin. No niin, nyt jos toi vaihtoehto sai pisteen, niin ei se on tuottajan pisteen. Tuottajan. Sit mä vaihtoehto. Se on tuottajan piste. No niin. En mä vaihtoehto. Mulla lukee A, Minas Morgulis. Minas Morgulis. Morjan kaivoksessa. Morjan kaivoksessa. No vittu, kun mä meinasin, että eihän tehän on siellä kääpiötte kaivoksessa. Tää tossa. Mut kun se on niin tyhmä nimi, eihän nyt Morjan kaivoksessa. Tietty, miksi mulla tuli ekana tuo Minas Morgulis mieleen? No. Mutta kun mä luin noita vaihtoehtoja, niin se oli ensimmäinen. Niin. Tallonen. Ihan vittu vaikea kysymys. No saaks tästä yhden vai saaks tästä niinku yli? Me ollaan 25. Oikeesti vaan yhdessä. No, yksi, jos se on oikeas järjestys. Samahan se on kaikki. Joo. On muuten hyvä tää visapöytä. Oh. Kuin naris. Mm-hmm. Oh. Ei tuu mitään sellaista. No. Vielä kun tuo kynällä naputtelu loppuu. Mm-hmm. Voitais semmoinen tyyny homma, no, että siihen voi naputtaa, mutta ei kuulu ääntä. Jos saa kiroilla, niin... mä en... Tää on vaikea, tää on varmaan meni. Tää on helppo. Tää on helppo. Tää on helpoin kysymys tällaista. No, kerrotaanko? BCDA. CBDA. CBDA. DCDA. Kaikilla on väärin. Joo. Alhaalta ylöspäin. Cliffhangeri on uusi. No, sen mäkin tiedän. Se muuten meni kaikilla oikein. Joo. Aha, tämänkin autovisa. Autovisa. No enpäs tiedä. Meinaatko ottaa nyt tasan kaksi vaihtoehtoa. Olisi ollut kova, kun olisi siinä mobiilistilehdessä just ollut. Kyllähän tämä on ihan päivänselvä asia. Kyllähän tämä on ihan täysin päivänselvä asia. No, mä laitan tän ja mä laitan tän ja mä oon sen sinne, mä oon sen sitten laittanut. Se on sillä selvä. Se on virheistä oppii ja mennään eteenpäin. Minkä sä laitat? Kyllähän se on Vortaurus. Mä laitoin Skorpio, mutta Vortaurus. On Taurus. Skorpio varmaan vaan niinku, onko se ainoastaan Euroopan? Ja ärsyttävästi olet laittanut ton Crown Victorian tonne noin, koska eikö suuri osa poliisiautoista on niitä ainakin? Niin, no, niin. Oikeassa elämässä, niin. Joo. Kyllä. Vähän kyllä ärsyttää toi, kun mä kyllä ajattelin, että totta ei varmaan muuta kuin Euroopassa myyty Skorpiota. Mutta... Mitä? Ei, mutta kyllä se on palaa. Siis, ei, kun siis mähän laitoin tämmösen Opus Dei tälle. Mä ihmettelin, että miksi tää Lappi on ihan veressä. Mikäs se oli? Mikäs se muuten oli se laitteen nimi? Ei, mä en nyt enää muista, mikä hyvin tuntuisi toimiva. Eihän näitä voi ei näitä tietää. Miksi sä laitat tällaisia, mitä ei voi tietää? Kyllä näin pystyy vielä päättämään. Saanko katsoa lähempää vähän, kun tuleehan tää noille... Joo, Voin siirtää kiistä tuolle. Mikä toi mörkö on tossa ykkössä? Miksi se on ton näköinen? Mua ahistaa tälle. Siis oikeesti kun en mä... Mitä vittu? Mulla on kaksi aata. Mulle kävi kato samalla siinä, missä oli niitä pahiksia. Ja mulla oli täällä oikeassa vastauksessa. Tänään huomasin, ennen kuin lähdin tänne, niin huomasin, että mulla on 2D:tä. Mä laitoin 3 ja sitten mä katsoin, mikä multa puuttuu ja laitoin sen sitten siihen. Joo. Mulla ei niinku mitään hajua. Ei mullakaan. Otas nyt vittu vielä. Ei oo hei, tää ei oo autovisa, ei tää niin päivä.
hirveä kiire kuvaamaan ja sitten kun kuvataan, niin on hirveä... Miksi on ykköskuvassa tuon äijän naama noin paska? Niin siis miksei siinä ole Batman? Eikö siinä ole Batman? Kun mä en näe kuin joku paskasen naama ja musta. Niin, no, se ei ole Batman. Ai, ei. Ei, se on niinku tuottaja Jekku. Okei. Okay. Joo, no niin. No niin, DPAC. Tää oli alusta asti täysin selvä. DCAB. ACDP. DPAC. DCAB. Antille meni oikein. Menikö? Meni. Yes! Sain 2 pistettä. Mitä 2 pistettä? DCAB. Sulla meni oikein. No niin. Sä olit laittanut vaan ABCD. Mä oon ACD. Miettimisjärjestys. 10 minuuttia miettiä, miten ne aakkoset nyt meni. Joo, seuraava kysymys, niin siinä on sitten... Sitä jos ei joku tiedä, niin tätä ei jatketa. Siinä on 3 kuvaa, ja jos tietää yhden, saa 1 pisteen. Jos tietää kaikki, niin saa 2 pisteen. Oho. Miksi nää täytyy nää sun jutut sotkea aina tähän? Näihin visoihin. Mut kun tää nähän on sahakoja tai tommosia. Pitäis tuo ensimmäinenkin tietää, että mistä se mikä, johtuu. Mikä se on se elokuvan nimi? No niin. Niin, onks tuo sitten kakkososa toi keskimmäinen? Eikä, mutta tuo ensimmäinen on paha. Et mistä niistä? Tässä niin, on mutta... nyt tosi sitten semmonen myötämielinen tää arvostelukriteeri, että Henri on itse varmaan tuntunut. Niin kyllähän tää täytyy tietää. No. Tiedätkö mikä äijät on viimeinen? Tiedätkö Henri? Tiedähän mä. Tiedätkö? Kyllä mä tiedän. Mikä? No. Ei saa enää vastata sit. Se on shit. Shit. Niin. City, no joo. Niin on. No. No, katsotaan mikä se on. Mulla lukee Matrix Titanic Sithin Costa. Mulla lukee Matrix Titanic Star Wars. Mulla lukee Matrix Titanic ja Dune. No Matrix ja Titanic on oikein, mutta tää viimeinen nyt ei. Star Wars ei vielä riitä. Haluat no, tämän? Revenge of Sith. Sithin Costa. Ei Sith. Mun lukee Sithin Costa. Ei, Phantom Menace. Pimeän uhka. No 2 meni oikein. No mä sanoin, että tää pitäisi olla tosi myötämielinen. 1 piste. Star Wars. Kaikki. Koska eihän mistä Matrixista on ykkönen, toi eka kuva. Mä en tiedä yhtään. Mä en ole nähnyt sitä Dune-leffaa. Mä ajattelin, että... Mut sehän voisi hyvin olla. Mut onko toi äijä vaan yhdessä noista elokuvista? Toi Sithi. Oh. Nyt alkaa, eli nyt valkattiin, että paljon annoit Antille etumatkaa. Okei. Okay. Katsotaan pisteet. Niitähän on. Mulla on 5. No 3. 6. Mullahan olisi 7, jos tota... Niin olisi mullakin, jos toi ei olisi pilannut. Nei. Nyt alkaa kisa. Joo. No nyt alkaa menee. Mun on käännettävä paperi. Ei enää vaihtoehtoja. No niin, hyvä. Huon kiitos, että Antti ei pääse vittu sotkemaan. Kyllä. Nei. Mulla menee väärin tämäkin. Pitääkö tietää mones? No niin, lopeta nyt toi päteminen. Hei, vedas. Elokuvan nimi riittää. Mitä sulla? No Jurassic. Mulla lukee Jurassic Park. Jurassic Park 2. Jurassic Park 2, mm, joo, ei, Lost World. Koska ei se ykkösessä ole. Ei oo. Mm, niin. Et kyllä se puoli pistettä elokuva, heille ja... Elokuva riitti, Jurassic Park. Park mitä 2. Vittua? Eihän ne kaikki on Jurassic Park. Onks sun vittu toista sellaista kiristintä saamalla? Mä olin just sanomaan samaa, että mä voin hakea sullekin tällaisen koska kiristin. Jos no vittu saatana! Katoin tänään Jurassic Parkin. No minkä vittu niistä? No autovisassakaan ei tarvissa merkkiä malli. Mitä no niin, vittu? No niin tässä on elokuvan nimi ja numero järjestetty. Esimerkiksi muutenhan voisi vastata kaikki. Ei. Ei vaan, ei saada yhtään pistettä. Miksi? Kun mulla on Jurassic Park 2. Niin se saa täydet pisteet niin. Ja me ei saada yhtään, jo, eihän Bondi, se oli Bondista. Miten kireellä? Se oli, muutenhan James Bond riittäisi niin, vastaukseksi niin, kaikkiin Bondiin. Niin, niin, mitä helvettiä? Jos tää on aikuisten versio elokuvasta, niin kukaan ei olisikaan saanut pisteitä, koska sitä Lost Worldia ei kukaan sanonut. Sehän se leffan nimi. No ei Anttikas sit saa. Ei, Jurassic Park 2. Antti saa pisteen. Tässä mennään nyt tosi myötämieliselle. Kyllä, tää on myötämielinen. Jurassic Park ei riitä, kyllä se pitää ei riitä, siellä. Koska Jurassic Park on se ykkönen. Niin, ei, eikä siinä tuommoista verran. Siinä oli jeeppejä. Oisit sanonut heti ennen kisaa, että sä haluut, että Antti voittaa. Niin mitäs tässä sitten? Oltais voitu jättää kuvaamaan. Tää tulee vaan. Yksi nää istunut. Joo, siinä on, että voi puolia toisin kehua toisiaan.
No, hyvin kiroin, hyvin tehty kysymys ja toinen. Hyvin vastattu oikein. Onneksi ne yhdet urpelat ei ole mukana tässä. Kyllä saataan. Lukeeko niin. Mobiilisti? No niin, mennään seuraavaan kysymykseen. Seuraava musiikkikysymys. Tämä on leffavisa. No se on elokuva musiikki. Totta, onks tää nyt sit se Epsaniassa vai? Niin, niin. Mikäs tää? Onks tää Epsaniassa? Puhaa vittu siitä. Aaaaaa! Ai, nyt ei tarvitkaan enää niin. Tietää. Joo. Hot shots. Hot shots. Hot shots ja Epsaniassa. Uuno Turhapuro. Joo. Joo, Uuno Turhapuro. Hei, yksi piste lisää. Joo. Hän lukee sen. Niin, se lukee. Hyi vittu. Mikä toi tyyppi? Onks toi arska? Mä en tiedä. Mitä se kirjoittaa se suomenkielinen nimi? Ei, no ei tarvi. Joo. Mä nyt luotan tohon kivespäähän, mikä tossa on tossa kuvassa, että se on se. En mä tiedä. Heittääkö se keihästä tossa? Mulla on kaksi vaihtoehtoa. Onks sulla? Mulla on kolme. Mä en vittu. Ei, mä en oikeesti tiedä. Total Recall. Mulla lukee Total Recall kanssa. Hän oli kirjoittamassa tuntematon sotilas, niin. Mutta se muutti sen. Mä, se Total Recall oli mun toinen, vaan mä kirjoitin Punainen uhka. Total Recall. Eikö punainen uhka, se on poliisi siinä. Onko se punainen vaara? Niin. Ja se menee arska Venäjälle siinä. Joo, siinä on se tekojalka kohtaus. Kokainum. Seuraava videon pätkä elokuvasta. Pitää tietää elokuvasta. There's your man. See you on the flight line. Want to see me, Colonel? This low gravity will make you soft. You get soft. Pandora will shit you out dead with zero warning. Ootko nähnyt uusi? Oo. Oh. Oo, oh, mä nähnyt. Mitä nyt taas? Saanko vielä nähdä uudelleen? Ei oo mitään väliä. Aikaisemmin. No, mitä sä olisit? Antti on pyytänyt. Mitä sä voittaisit? Kyllä sen tosta niin tietää. Juu. Mä kirjoitan tän saman, minkä mä oon vastannut kerran aikaisemmin. Minkä sä? Tyyne. Mulla lukee Fast and the Furious 25. Avatar. Avatar. Mikä? Avatar. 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 Käyks Fast and the Furious? Ei. Käyks Dyyni? Ei. Siis eikö puolta pistää? Eikö Avatar ole se sellainen animaatioelokuva? No vähän on sinne nimine, päin. On sen niminen kyllä piirrossarja. Avatar. Mutta Henkka nyt seko meinaa, että se on. No. Seuraavassa kysymyksessä on sitten taas kolme kuvaa ja jos tietää kaikki saa kaksi pistettä. Monta pitää tietää, että saa jotain? 2, 1. Mä tiedän keskimmäisen tän oikeinpuolimmaisen. Mutta ensimmäinen on päässyt unohtumaan. Mulla on ollut toi VHS-kasettina toi viimeinen. Mutta toi ensimmäinen, kun se ei ois se, mikä se ois, koska... Siellä on noin saatanan nappuja tossa koulussa. Mä en muista. Oota nyt vähän. Aha. Ihan kun sä et ois varmistanut voittoa jo silloin, kun päätettiin pitää leffomissa. No vittu, en mä. Mä otan vaan yhden. Kiroilit. Oliko se, että kiroilut lähtee yksi piste? Joo. Mä en muista tota ekaa. Muistaako?
Joo, se on Iron Man 2. Ei se ole Iron Man. Se on mikä Iron Man? Joo, Iron Man. Avengers. Justiisa, Avengers. Hmm? Tosi lähellä. Melkein. Tosi lähellä. Endgame. Sorry. Avengers. Endgame. Ne on se Infinity Warin jatkoosi. Sitten on Trainspotting. Mun lukee tää. Mä aloin kirjoittamaan End. Sitten mä vaihdan. Ei oo. Seuraava on Tom. No, sä vastaat Infinity War. No. Se, seuraava. Se on Blue Brothers. Ei oo. Trainspotting. Kellopeli Appelsiin. Kellopeli Appelsiin. Sitten on He-Man. Joo, He-Man. Sitten on He-Man. Miten kaikki ties He-Man? Sehän nyt on noista kaikki vaikein leffatien. Kukaan on nähnyt mitään He-Man. Mun pitäisi saada tuosta Avengersista. No. Sä sait Avengers. Ei se mitään väliä. Ei se mitään väliä. Se on Infinity War. Ai, no niin. Seuraava elokuva. Niin, mutta eikö Henkka sanonut Avengers? Niin, mutta kun se sai yhden pisteen joka tapauksessa. Niin, neljä vai viisi. Niin. Mä oon katsot tässä. Hän sai yhden pisteen joka tapauksessa. Mä voin näyttää teille. Mä aloitin kirjoittamaan Endgamea vaihoin Infinity War. Mikä toi niinku? Onko toi joku tällainen ujahaja? Joo. No nyt se pistetilanne. 11. Mulla on vissiin yksi vähemmän kuin Henrille. Mitäs se nyt on? 6, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 14, 16. Mä oon niin onnellinen, että sä niin pärjäät. Niin oikeesti. Koska tää on niinku sun se leipälaji. Niin, koska näin on tosi harmi. Mua viimeksi oikein harmitti, kun mä voitin ton leppavisan. Voitin! Niin, kun mähän voitin sen. Niin voitit. Seuraavaksi on ääniklippi elokuvasta. Anal Brutal. Mä tiiän. Ja se vessa ei toimi. Hei, lopeta oikein. Tuo on ärsyttävä. On kyllä ärsyttävä. Eikä, ei vaan. Se oli rikki. Mulla on tähänkin kaksi vaihtoehtoa, mutta mä en usko, että tuottaja on sitä elokuvaa niinku kattonut. Mä vaihan. Poika ja Ilves. Joo. White Six. Ei ole White Six. Nyt se on se Trainspotting. Ei. Eikö? Se on nuijaa tosin. Joo, se on nuijaa tosin. Ja vessa ei toimi. Mikä se on sun aiempi? White Six. Niin White Six. Toinen oli Mr. Bean äärimmäinen katastrofi. No, on mä senkin kyllä näin. Ei, kun mä meinasin, että sä tätä White Six. On, kaikki White Six moneenkin kertaallaan katsottu. Pitäisikö mun jättää loppuihin vastaamaan? Ei varmaan tarvii jättää loppuihin vastaamaan. Mitä, onks vasta menossa kysymys? 17. Okei, mulla on jo 18. Seuraava on 17. Mulla on jo 18. Mitä? Mä en ymmärrä. Minkä elokuvan lisäni on? Oletko sä oikeesti vasta 17? Suomeksi elokuvan nimi on Se jostain. Niin mikä se on? Kato, mä en ole 15 vasta nollakaan, mä oon laittanut 16 suoraan. Se lisä osa. Ei vaan se elokuva niin kuin oikea. Niin vaikka että Rocky, se jostakin. Tai vaikka Rita Hayworthia vai pakoon. Niin, kun se Suomessa sitten pilattiin sekin elokuvan juonen käänne sillä lisänimellä. Mä en kyllä vieläkään oikein. Ottakaa se, minkä elokuvan lisänimi on. Eli tää Se pitää tietää. Siis se pitää jostakin tietää. On se lisänimi. Se. Ja se toi Se on tolleen nyt sitten. Niin se on se vaikka se Rocky. Vittu hipsuussa. Vaikka se Rocky jostakin. Se alarivi on se lisänimi. Ja sit se mitä siinä ennen sitä lukee, niin on se elokuvan oikea nimi. Ja se pitää tietää.
elokuvan nimi ilman joo, mennä niin Suomen. Aa joo, niin se voisi olla vaikka. Se voisi olla se Rocky, nyrkkeilijä Porvoosta. Minkä takia toi se on lainaus? Minkä takia toi se on lainaus merkeissä? Mä en tiedä, sitä pitää kysyä siltä kaverilta, joka on sen lisännimen keksi. Elikkä siis siinä on se. On. Ja se on tolleen vielä oikein niin vitun niin kuin, ei lainaus. Mut onko se jostakin vai onko se Porvo? Porvoosta. Eikö siinä elokuva vaikka, että Rocky, se jostakin? Joo. Noniin, noniin. Elikkä että siinä alkuun vaan pitää keksiä jotain. Mm. Näistä on vanha ja uusi versio. Ai jumala. Tiedätkö? Ai jumalaa. Minusta vanhempi on parempi kuin se uusi. Vaihdetaanko siis paikka? Ei. Se uushan on niinku se ihan uusi. Kysyt, vaihdetaanko paikka? Joo, vaihdetaanko paikka? Ai paikka, mä ajattelin koko paikka. Niin niinku. Ai se 50, ei kun mä oon se mikä on joku 80 vai 90. Mm. Ja sitten siitä se uusi. En mä tiennyt, että 50-luvun no, on ihan... No se on. Se on ihan helvetin. Vittu kun seuraava aikoissa tulee, niin jumalauta. Kyllä, käydään kaikki läpi. Käydään. Joo, kaikki läpi. Puhutaan hevosvoimat ja... Joo. Ai... En mä ole mitään. Sano jotain. Conan Barbar. Okei, no mä laitan sitten E.T. Mä laitan The Thing. Joo, The Thing. Se jostakin. John Carpenter 82. No niin, mennään seuraavaan kysymykseen. Joo. Viimeinen. Hei! Viimeinen. Ei ole kyllä kenellä on aikaa katsella leppoja on. Kaikki päivät. On. Viimeinen no, leppo. No, kenes on tappaja Ado Kristiin? Carpenter. Joo, mutta se on parempi. Ei. On. Ei. On. Äläkkää on ihan se oikein. On se parempi. Eikö no on se kuitenkin näistä niin kuin Stephen Kingin kirjoihin perustuvista. No niin, tuli. Niin. Mäkin tiesin. Et sä noin voi sanoa. Sun pitäis sanoa jotain muuta. En mä tiesin, että se on kingi. Siis kirjoitit se noin nopeasti, mikä se? Siis sä kirjoitit noin nopeasti. Se on oikea vastaus. Sä nähnyt remakein tästä? Tästä ei ole varsinaisesti semmoista tehtävä. Tää semmoi, vai no, direktor, se direktor? Director's Cuttihan niin. Tästä. Mut tästähän tehdään joo, nyt uusi. Joo, joo mut kato, ei tää on Director's Cut. Ei se, siis se missä on Russell Crowe, niin eihän se vittu liity minun. Ei niin. Eikä kun mikä ei. Nyt ollaan tekemässä vissiin. No mä en nyt sit ihan... No, mut kerrankin mulla on oikein vastaus, saanko sanoa ääneen? Joo. Pölynimurikauppian Kosti. Kyllä tää on Manai. Joo. Manai. Okei. Nimeä kolme Steven Spielbergin ohjaamaa elokuvaa. Mä en tiedä. Oi vitsi. Kirjoitat sen jo vastaus. En. Mä yritän miettiä ensimmäistä. Mä veikkaan, että tää saattaa olla. Miten mulla on ihan tyhjää? Ois pitänyt kysyä Eri Kokkosen elokuvia. No niin. Siis varmaan osaisin nimetä tosi monta, jos ne leffat niin, kysyis on. Niin, kysyttäis, että kenen ohjaama osaisit sä vastata. Totta, mua ahistaa. Niin joo, mua ahistaa tää. Miksi sä teet tällaisia kysymyksiä? Monta pistettä tässä on? No varmasti yhden pisteen saa. Yksi piste on, kuitenkin on tämän verran tunnettu ohjaaja. Mulla on kaksi. Mullakin on kaksi, mutta en oo kyllä en mäkään varmaan näistä. Mä luulen, että nää herjaa mua ja lyö. Ja... Niin, saa ainakin lyö alas, sen mä tiedän. Joo. Ne painaa muokin alas. Herjaa. Laitoitko sä kolmannen jo? En laittanut vielä. Joo, mäkin mietin vielä kolmannen. Niin, oliko nyt kahdella ei saa jo pisteen? Ei kyllä, ei liian helppo. Ei se. Niin kolmella saa pisteen. Joo. Miten lyö näin tyhjää? Ja sit mulla on tässä, mulla on kaksi sellaista elokuvaa. Et molemmat voi olla väärin. Joo, ja sitten mä luulen, että se toinen on varsinkin sellainen, vittu, se on Spielbergin ohjelma, niin mä saan
Mä luulen, että tuottajasta kaivaa aseen. Varmaan joku Cameronin jäsen. Nyt mulla on kolme nimeä täällä. Eikä oo. On. Kaikissa lukee Spielberg. Ei, mulla on kolme elokuvaa. Mä en tiedä, onko näistä yksikään hänen ohjaamaan. No. Ei, älä. Onko Trainspotting Spielberg? Sitä on tarjonnut aika moneen. Moneen en mä saa, en mä tiedä. Mulla lukee, mä en tiedä, onko E.T. Spielberg? On. Sitten mulla lukee Jurassic Park. On. Sitten lukee Schindlerin lista. No sama. Oikeesti. Joo. Mulla ei mulla ole kuin Jurassic Park. Mä laitan sen Dyynin. Ai kenen Dyyn? Tuota Jurassic Parkia mä mietin, että onko kumpi niistä. Se uusi vai vanha? Mutta ihan hyvin tää on. Mennyt. Sitten viimeinen kysymys. Joo. Taas kolme. Tuo on ravaaja, jos mäkin olisin tiennyt. Yhdestä saa yhden ja kolmesta saa kaksi pistettä. Riittääks viimeiseen suomeen? Siis saako olla kumpi nimi vaan suomen kielellä tai molemmat? Keskimmäinen on Dyyni. Vittu, mitä mä tommosen vastasin? Onko toi keskimmäinen nyt kirjoitettava sitten kokonaan? Niin? Vai on? Ei tuo ykköstä voi tietää kukaan. Mikä toi kakkonen? No en mä tiedä, no niin. No. En tiedä yksistä. Niin, kertokaa mikä toi kakkonen. Kertokaa se. Se on Tähtien sota kakkonen. Niin no. Okei. Okay. Onko? Se mulla lukee siinä. No joo, se kyllä. Se, no se joo. On sitä Arvarssi, se on Imperiumin vasta. Lukee Tähtien sota kakkonen, hän sanoo, että järjestysnumero pitää olla. Joo, se riittää se kakkonen. Ja kolmonen on... Fast and the Furious. Se on ihan se originaali. Niin. Joo. Mun ikään... Nyt en ole siitä ihan varma, että onkohan toi auto niinku niissä bussissa. Ei mitään käsitystä. En tiedä. Mutta ekassa nyt on näin. Joo. No. Älä sano toi ykköstä vielä. Kylläpä muuten sanot. There will be blood. Joo. Sitä mä... Oh! Mikä se suomen kielen nimi on? Sitä mä yritin miettiä. Mä yritin miettiä, että mikä sen leffan nimi on. Tota... Ainoa oikea, kun piti joku leffa tietää, niin... Ei. Lasten elokuvia on katsottu sitten, kun niinku... Mä yritin miettiä sitä, koska tää aina kehuu There will be blood. Sinä kehut sitä. Ja minä ajattelin, mikä sen leffan nimi on. Paras. Arvasin, että sä oot sen laittanut. Hei, oliko te kynävillä saa käydä kirjoittamassa tänne alas? Joo, se heitettiin tuossa alussa. Eneekö Henrikin kirjoittaa? Minkä se eihän Henrin tarvi. No ei tässä chili juttu. Ai niin, joo, sit chili homma. Ei voi mitään. Mä rupeen tässä ottaa asentoa. Niin siellä onkin sit kaikkien nimet. Pitää kirjoittaa sitten niinku leffavisa. Joo. Visa. Kaksi. Hävisi kuin ämmät. Maailma tulisi sinne. Chili-chipsi. Tämän päivän videoissa. Henri. Oh. Okay. Antti on kirjoittanut tänne Made in Malaysia. Mitä sä kirjoittelet muijalle viestiä, niinku, että voitit? Ylivoimaa. Etkä kirjoittanut. Tää kirjoitti muijalle sen viestin, että voitti visan. Siis ärsyttää, vieläkin ärsyttää toi, että mä en vastannut sitä Pulp Fictionia ja sit Antin siis Antti voitti niin ylivoimaisesti, että vaikka sä saisit vastata uudestaan noihin, niin sä et saisi yhtä montaa pistettä. Ylivoimainen kiitos, voitti. Kiitos. Vilpittömästi onnellinen. Onko mä yhden pisteen päähän jäi? No, katsotaan. Niin mä, joo. Joo. Mulla on sitten yksi vähemmän. Tuli hyvä mieli tästä pisasta. Mä tuun katsoa tän videon monta kertaa. Tuli oikeesti hyvä mieli. Muijas kanssa. Muijan kanssa. Joo, ja äitille. Joo, joka perjantai aina katsotaan. Joo. Miten se olisi joskus tietokonepeleistä tietokissa?